Morjesta. Nyt on Hullupösöllä ajeltu semmonen 5000 kilsaa, eli otetaanpa tähän väliin 5000 kilometrin kokemukset, minkälainen tää auto on ollut. Karmeita nää Suomen talvikelit nykyään, että auto on jatkuvasti likainen vaikka kuinka pesis. Pösöllä on tosiaan nyt menty se 5000 kilsaa ja eihän tää mikään ihan huikea ilmestys ole, mutta ei nyt mikään aivan järjetön pettymyskään. Tää on palvellut siinä tarkoituksessa, mihin tää on hommattu, niin ihan hyvin. Eli tää on lähinnä meillä enimmäkseen rouvan työmatkaliikennekäytössä, niin siinä se on toiminut kyllä ihan kivasti. Muutamia asioita, mihin ollaan oltu ihan kohtalaisen tyytyväisiä, niin on tää peräkontti. Se on meidän tarpeisiin nyt sopivan kokoinen, isompi kuin siinä Konaassa, joka oli se edellinen, ja tällä on pärjännyt nyt hyvin. Ja sitten toinen, kun vertaa aina itse siihen omaan edelliseen autoon, eli siihen Hyundain Konaan, niin tässä on nyt pikalatausteho on sen 100 kilowattia. Maksimissaan yksi pitempi reissu tällä on heitetty, niin sitten kuitenkin se latausaika lyhenee huomattavasti sillä, kun saa edes sen 100 kilowattia. Eihän se näihin uusiin sähköautoihin verrattuna ole tietenkään sekään mikään huikea, mutta on se nyt jo ihan kohtalainen, niin ne on ihan ok. Sitten tosiaan tää on ihan kohtalaisen mukava ajettava. Siitä ei mitään suurempia valituksen aiheita. Ja lämpiää nopeasti, niin kuin nämä sähköautot nyt tekee. Mutta sitten niitä ei niin hyviä puolia. Tää näyttää nyt akku täynnä 304 kilometriä. Nyt on ollut semmoista alkutalven keliä, muutama aste pakkasta ja muutama aste plussaa. Ja tuo ei kyllä pidä yhtään paikkansa tuo range näyttää. Että kun se tuossa näyttää, että 304, niin jos on muutaman asteen pakkasen puolella, niin hyvä jos puolet siitä pääsee. Sitten toinen juttu, mikä on suorastaan niin kuin umpisurkea, niin on tää Pösön appi. Täällä nyt periaatteessa on ihan nämä perustiedot, mitä tarvii. Täällä näkee latauksen tila ja sitten ilmastointiasetukset ja tuolta näkee, että kilometrit sun muut. Ja sitten on nämä huoltohommat, että milloin pitää mennä seuraavaan huoltoon ja näin poispäin. Tuokin on mielenkiintoista, että siellä on osa edelleen ranskaksi noista teksteistä, vaikka kieli pitäisi olla suomi. Täältä nyt näkee nämä, jos osaa sopivasti ranskaa. Tää on esimerkiksi siihen Hyundain appiin verrattuna, niin tää on ihan susi, että tää on hidas. Tää koko ajan jäkittää ja ei lataa ja ei mene käsky läpi ja joutuu monen asian tekemään 100 kertaa. Ja sit kun muutaman kerran vaihtaa sivua tai koittaa jotakin tehdä, niin se vähän väliä kysyy salasanaa. Että pitää jatkuvasti. Ihme, että se ei ole nyt tässä, kun mä teen tätä videota, niin ei ole nyt kertaakaan tehnyt. Tuntuu, että se kysyy ihan jatkuvasti sitä PIN-koodia, mikä on pidemmän päälle aika ärsyttävää, kun täältä nyt ei mun käsittääkseni mitään ihan superhirveyksiä pystyisi tälle autolle edes tekemään, niin sitten, että miksi se on niin hyvin suojattu, että se kysyy sitä niin kuin ihan jatkuvasti. Paljon tämän surkeampaa esitystä on kyllä hankala keksiä. Yksi hyvä puoli on ollut tää, että saa ton kännykän kautta, jos se viesti suostuu menemään läpi, niin saa tuo ilmastoinnin tai esilämmityksen päälle, että kun on auto latingissa niin, ja on vakioaikaan töihin lähtö, niin pystyy sitten laittamaan tonne, että nyt se on ollut tossa, että se joka arkipäivä lämmittää sillä lailla, että vähän yli 7 on auto lämmin, niin se on ihmeestikin toiminut. Siinä meni kohtalaisen kauan, että sai menemään sen aikataulun tuonne tajuntaan, että se suostui ottaa sen vastaan, mutta sitten kun se tosiaan meni, niin on se pelannut. Mä ajattelin, että mä tämän videon aikana teen nyt jonkun sortin rangetesti, en tiedä jaksanko ajaa ihan viimeiseen tappiin asti, mutta kokeillaan nyt jonkun verran, mutta joo, rouvan työmatka on semmonen 12 kilsaa suuntaansa, niin kovaksi ei pakkanen voi mennä, että tällä ei töissä kävisi. Ja me nyt ollaan laitettu tää melkein joka ilta latiinkin, kun ei sille mitään estettäkään ole. Ja laturi on tossa ja siinä menee muutama sekunti, kun se laittaa joka ilta tai joka toinen ilta. Ja tää on käytännössä akku melkein aina täynnä, kun lähtee, niin sillä ne päiväajot ihan hyvin on tehnyt. Mut joo, se on, mä katsoin sitten kun käy tuossa vähän ajelee, että katsotaan, että miten se nyt hupenee toi akku, mutta kovin nopeasti se hupenee siihen näin, mitä se alun perin näyttää. Melkein kaikki lataukset tulee tehtyä kotilatausasemalla ja siirtoinen on 15 senttiä kilowattitunti tulee lataukselle hintaa, niin sillä lailla on aika edullista menoa. Voisin tehdä erikseen videon niistä kuluista, mitä tähän autoiluun tällä Hullupösöllä sisältyy. Karvalakkivarusteet tässä on edelleen yllättäen, ne ei ole lisääntynyt tässä muutaman kuukauden aikana, mutta onhan noilla pärjätty ja kaikkien tottuu. Lähdetäpäs kokeile, mihin Pösö pystyy. 304 kilsaa se luppaa, akku on ihan täynnä. Ulkolämpötila on 1 aste plussalla. Ja nyt on semmonen reissu tässä tulossa, että siinä on jonkun verran moottoritietä, sitten on maantietä ja sitten on pikkusen tuommoista taajama kautta kaupunkiajoa, eli hyvin semmoista sekalaista. Niin tuossa näkyy vielä tähän mennessä kerätyt kulutustiedot, eli
Tuo mä nollasin silloin kun me saatiin tää auto. Eli me ollaan ajettu 4839 kilsaa. Ja sen ajan kulutus on 17,6 kilowattituntia 100 kilsaa kohti ja keskinopeilla 50 kilsaa tunnissa. Tän auton mittauksen mukaan oikeasti se kulutus on varmaan vähän isompi. Nyt päästiin liikenteeseen ja peruutin pihalle, niin pihalta pois niin 302 kilsaa se nyt näyttää. Nyt mä nollasin tuon kulutusmittari ja matkamittari, niin katsotaan mihin tää tällä kelillä pystyy. Vettä sattaa tai räntää ja on kylmää ja ankii. Nyt on raikkaassa talvikelissä ajettu 25 kilsaa, 26 kilsaa vaihtui just. Ja range on jäljellä 246 kilometriä. Eli siitähän on lähtenyt semmonen niinku 58 kilsaa äkkiä laskettuna on häipynyt ja 26 kilsaa ollaan ajettu. Eli kohtalaisen sukkelaa vauhtia se range tuosta hupenee. Tässä on moottoritie ja aika tarkkaan tuota 100 ajele. Tuo ei kyllä pidä yhtään paikkansa, mutta katsotaan nyt vielä kun ajellaan vähän pitemmästi. Että tasoittuuko se siitä vähän, kun nythän nämä ensimmäiset kilometrit kuitenkin, niin se lämmittää aika paljon tätä ohjaamoa, eli siihen menee tietenkin energiaa, niin se alussa kuluukin sitten nopeampaa toi akku, mutta katsotaan, että tasoittuuko se yhtään. 50 kilsaa on nyt ajeltu ja ei ihan kauheasti osoita tasoittumisen merkkejä tuo kulutus, kun nyt on tosiaan 50 kilsaa takana ja rangea on kulunut 110 kilsaa, eli vähän niin kuin kiihtyy vaan. Lämpötila on puonut nollaa ja nyt sattaa räntää ja tien pinnallakin on vähän tommoista sohojoa, että kyllä se aika niin kuin huono ajokeli on, mutta hurjaa on kyllä kulutuskin, eli yli tuplavauhtia kuluu range siihen nähden mitä kertyy noita ajettuja kilometriä. Saapa nähdä pääseekö täältä takaisin enää kotiin ilman lattaamista. Nyt on puolet rangesta kulunut, eli aluksi oli 304 kilsaa kun lähettiin ja nyt on 152 kilsaa jäljellä ja ollaan ajettu 75 kilsaa. Keskinopeus 67 ja kulutus mukaan vähän päälle 20, mutta melko sukkelaa on kulunut tuo, eli tuplavauhtia se menee tuo range edelleen noihin kertyneisiin kilometreihin näihin. Ehti iltakin pimentyä tässä ajellessa ja nyt ollaan ajettu tasan puolet siitä mitä se kantama ennuste alun perin näytti. Sehän näytti 304 kilsaa. Otettiin piuha irti autosta ja nyt tosiaan 152 kilsaa ollaan ajettu ja näyttää, että kantama olisi vielä 56 kilsaa jäljellä. Vaan se rangen kuluminen selkeästi hidastui ajettuihin kilometreihin nähden. Se alkumatkan aikana näytti, että tällä ei millään tule pääsemään kuin puolet siitä mitä se lupasi, eli sen olisi päässyt 150 kilsaa, mutta nyt se tää loppupätkä, niin se ihmeesti on sitkutellut, eli 183 on nyt. Jos ajelisi sievästi, niin kyllä tällä ehkä sen 200 kilsaa voisi juuri ja juuri päästä tämmöisellä nolla kelissä. Sitten jos tähän lämästään 20 astetta pakkasta, niin eihän tällä varmaan pääse edes sitä 150, eli puolia siitä mitä se range niin kuin aluksi lupailee. Kotona taas ja 194 kilsaa tuli ajettua, 22 kilsaa jäi mukaan jäljelle tuota rangea. Se huutaa vähän väliä, että karjuu, että akun varaustila on alhainen ja sitten se rajoittaa jo tehoa niin paljon, että ei tule kehtaa körryytellä tämän pitemmälle, mutta lopputulema näyttää olevan, että sillä just sen 200 kilsaa pääsee, kun se aluksi sen 304 kilsaa luppaa tämmössä 0 asteen vesi kautta räntäkelissä. Aika surkia suoritus tosiaan, mutta onhan niitä varmaan aika paljonkin sähköautoja olemassa, joilla ei pääse sen enempää ja saattaa muutama jolla ei pääse tämänkään vertaan, mutta tympen juttuhan tuossa on, että se valehtelee niin paljon että paljonko tällä pääsee, että se heittää se alussa se arvio niin paljon, että se ei oikein uskalla luottaa. Ja sitten pitää tehdä uudestaan, kun jos tulee parinkympin pakkaset, niin en usko, että sillä sitä 150 kilsaa pääsee. Joo, eipä tämmöistä oikein viiti kellekään suositella, mutta onneksi tämäkään ei ole
näistä leasingautoista pääsee onneksi aika mukavasti eroon, eikä tarvi murehtia arvoalenemisista, mutta onhan tämä aika poloinen pekoti. Mut semmonen testi tällä kertaa. Katellaanpa seuraavalla kerralla sitten jotain muuta. Ciao moro.